Hei, terve Pekka! Terve. Tennisklubilla pelaamassa. Oon mäkin nähnyt sut. Sulla on kiva mirri. Saanko mä rapsuttaa sitä? Se voi vähän pelata, se on aika pieni vielä. Joo. Ei se mua tunnu pelkäävä yhtään. Aika rohkee mirri. Lähtisitkö joskus mun pariksi elinpeliturnaukseen? Kai mä voin lähteä. Siistii. Mut mä vähän vielä treenaan ensin. Musta tulee oikein tosi hyvä tennisjäbä. Ai jaa. No
ilmoitatko sit, kun sä voit lähteä? No, seuran mestaruuskisat olisi kohta. Siellä on sekanelinpelisarja. Mennäänkö siihen pelaamaan? Joo, okei. Okay. Mikä ton kissan nimi on? Lilli. Lillistä olisi varmaan hyvä pallotitta meidän peliin. Ihan varmaa. Yes! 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 Ihana tilanne! Tunne, kuinka haluat voittaa. Haluat nujertaa vastustajan. Tunne, kuinka vihaat vastustajaasi. Varoitus Antille epäurheilijamaisesta käytöksestä ja sinulle myös. Seuraavasta lennät pihalle hallista. Miksi et astu viivan yli ja syötä lähempää? Voittaisit ottelun helposti. Voittaa! Minulle on opetettu reilu peli ja hyvä käytös, mutta mielestäni vastustaja ei tuominut oikein. Ja tunnen vihaa. Olisin halunnut voittaa. Vihaan häviämistä. Katso ympärillesi. Katsoppa tuonne. Kaikki huijaavat. Ja tuolla. Näetkö tuot? Kaikki huijaavat. Sielläkin.
Tosiaan, kuinka voin pärjätä, jos kaikki muut huijaavat? Nyt ymmärrän. Opetatko minut huijaamaan? En halua enää hävitä. No ilman muuta. Totta kai mä opetan. Ja opetan sinulle myös vihatilan. Se on paljon voimakkaampi kuin ihannetila. Tavoittele voittoa kaikin keinoin. Unohda ihannetila. Kyllä, mestari. Vihatilassa olet vahvin. Kyllä. Astu viivan yli ja syötä. Paljon helpompaa täältä. Kaikki muutkin tekee sitä. Paljon helpompaa täällä. Astu pidemmälle. Ai niin kuin? Lähemmäs verkkoa. Paljon helpompaa. Juuri noin. Hyvä. Yes. Jos et saa palautettua sitä palloa, niin huuda se ulos! Kyllä, mestari. Tuomitsee oman puolensa. Out! Hirveet siittari toi jätkä! Todella. Oka hiljaa! Tää on viimeinen varoitus. Mä sanon jo. Hemmetti, mikä talli! Mitä helvetti? Oliko se joku meteori? Jätin minun valo! Out! Out! Hämää vastustajaa! Käytä vihatilaa! Moi Katja, sulla on kivan näköinen lumiheppa. Älä koske siihen. Oi, sori. Ei, älä. Katja, rakas. Ei. Pusi, pusi. Ei, älä. Mutta ole nyt mestari tennisiäpä. Lähdetkö kanssani siihen neluriturnaukseen? Ei, en voi. Olet huijari. En halua pelata kanssasi. Mutta etkö ymmärrä? Voittaa voi vain huijaamalla paremmin. Ei. Et ole enää reilu pelaaja. Et ole muruseni Antti. Olet huijari. Olet tosi huijari. Menetin rakkaani, koska aloin huijaamaan. Ei ole reilu. Haluan vihatilan! Haluan vihatilan! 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 Kun minusta tuli tosi huijari, niin kukaan ei enää halua pelata kanssani. Kukaan ei halua edes treenata kanssani.
Huijaamalla jää yksin. Huijaaminen ei kannata. Huijarilla ei ole kavereita. Vain reilusti pelaavilla on kavereita. Ei ole enää yhtään kivaa.